Mä voin ottaa sen listan. Kannattaa sen siihen radioon vielä sanoa. Kuljetuspyörähän on irti. Lisäpainot on vyöt kiinni, kireellä, laskuvarjo kiinni. Eli laittakaa sit astiri. Nyt ne on ristissä, tai siis päällekkäin. Se on kyllä huono, kun ne menee päällekkäin. Ne on, joo. Hetkinen. Tää ei oo nyt hyvä. Hei, sanotaan Eetulle, että hallin puolena. Kato, ne menee tuolla päällekkäin ja hiulaantuu, niin se on juuri mitä Skylonsi varoittaa, että ei pitäisi tapahtua. Selvä. Sittenhän niin. Se on niinku, kun ne on tolla tavalla nyt, kato vähän... No ne on vähän mutkalla jo. Joo. Kun ne on vedetty niinku tuohon reunaan, niin silloin on pakko ottaa tää lankaan. Parempi niin. Niin se on. Pitää vaan sit juosta tuolla toisessa päässä. No. Mut se on pientä. Ootteko valmiita? Joo, laitetaan kuohua kiinni. Lanka. Ja vintturi 678. Otetaan sitten hallinpuoleinen lanka, koska se lähtee paremmin, ettei mene ristiin. Täällä on valmista. Joo. Mä annan radioilmoituksen. Joo. Hyvinkään liikenne Oskar 678 Vintturi hinaus Kiitotie 22 Kiitotien puoleinen lanka. Kallistetaan vasemmalle. Aha. Paljon mun kannattaisi pitää tuossa hinauksen nousuvaiheessa nopeutta. No siis periaatteessa meillä ei ole paljon nopeuden säätömahdollisuuksia. Juu. Vinttaaja säätää sitä nopeutta, jonka se näkee. Eli siellä vintturilla on nopeusnäyttö. Joo. Niin 100 on paras mahdollinen, 100-110. Okei. Et niin kuin nyt tossa jo oli välillä reilusti yli 100, niin kannattaako siinä vaiheessa kiristää sitten tavallaan? Me ei oikeastaan tehdä täällä sen kummemmin. Ei voi tehdä mitään. Tavallaan standardivoimaa pidetään siinä sauvassa. Aha. Sauvassa ja vinttaaja säätää sieltä sitä nopeutta. Joo. Okei. Se voit nyt siinä omatahtiin treenata vaikka kaartaa suuntaan ja vaihtaa toiseen. No koita vaikka kaartaa ton pilven alle, jos No sillä... vois kokeilla siitä, että olisiko siinä kantavaa yhtään. Eli jos kaarat siitä vähän oikealle, niin... Se voi olla, että siinä on heikkoa nostoa. Se ehkä on tässä pilven oikealla puolella, jos on. Tuulen puolella.
Eikö niin, hetkinen, just vasemmalla, sori. Tuuli ja aurinko on aina se vahvin merkki. Eli tää suunta on hyvä, koska tää on niin pieni pilvi, niin siinä ollaan sen verran lähellä sitä. Myöskin korkeussuunnassa. Joo, ei nosta. Pitää varmaan kohta kääntyä takaisin. Ei oo vielä hätää, meillä on siitä oikein kautta takaisin tuonne kohti kenttää. Aika kuollutta on aurinko sen verran alhaalla ja varjostavia pilviä. Ei se termiikkiä jaksa synnyttää. Meillä on nyt ehkä jo vähän liiankin vähän korkeutta. No 250 metriä riittää, mutta meillä on... Allekin 2. Vähän päälle 200 oikeastaan. Ei haittaa, tää menee vielä ihan ok. Okei. Pikkusen alhaalla, mutta ihan ok vielä tästä. Joo, mut nyt on ehkä... Paikan kohdalla paljon pitää olla. Siinä pitää olla vähintään 150. Juuri niin, eli 150 laskupaikan kohdalla. Jos se on ok, niin sitten on kaikki hyvin. Joo. Jos on vähemmän, niin sitten tarvitaan aikaisemmin vaan perusosaa. Niin ja nyt ollaan ehkä vähän lähempänä kenttäkin kuin... Tää on oikein hyvä etäisyys. Okei. Tää on just oikea etäisyys. Eli mä annan radioilmoituksen. Joo. Hyvinkään liikenne Oskar 678, oikean myötätuuli, Tiinotie 22. Huomaan, että laskupaikan kohdalla on korkeutta. Joo, no niin, 150 vähän päällä. 170 täällä, että... Okei, mulla sanoo 106, no joo, reilusti se yli minimin, että hienosti menee. Yes. Eli mä alan nyt kaartamaan perusosalle. Tää on hyvä kohta. Ja loppuosalla vasta jarruja varmaan. Voi ottaa nyt jo, koska Okei. ollaan vähän ylhäällä tästä. Sitten jarrut täysin auki vähän aikaa. No niin, sit voit pienentää ja nyt sit säädetään jarruja, koska ne liukuu. Jarruja pienemmälle. Tuohon keskilinjalle. Nyt vähän jarruja ulos.
Eli tuossa finaalin alussa, niin jos näkee, että ollaan vähän korkealla, niin vähäksi aikaa kannattaa ottaa täydet jarrut. Saadaan niinku korjattua sitä. Joo, mutta eikö siinä kuitenkin se oli aika tarkalleen 100, vai katonko väärin? No, nyt en katsonut korkeusmittaria sillä hetkellä, että joka tapauksessa me oltiin vähän niinku ylhäällä siinä kohtaa. Joo. Ja se on hyvä korkeus finaalin alussa, mutta sitten me katsotaan silmällä tavallaan sitä kiitotietä ja säädetään. Me ei katsota korkeusmittaria enää sen jälkeen, vaan sitten me säädetään jarruilla sitä, että me tullaan fiksua liukukulmaa. Niin, että tähdätään siihen. Vakiokulmalla pyritään tulemaan siihen. Sitten tullaan selvästi noiden puulatvojen yli. Ja sitten siinä puulatvakorkeuden jälkeen jarrut ton verran esimerkiksi auki, ei täysin auki. Joo. Kyllä sopii. Niin silloin on helppo tehdä lasku. Jos jarrut on täysin auki, niin sit joutuu ohjaamaan voimakkaammin ja sitten helpommin tulee ruma lasku. Aivan, okei. Joo. Mutta todennäköisesti se näin niin kun alkeelle ehkä on taipumusta siihen, että loppua kohti vasta annetaan sitä jarrua enempi. Tavallaan se on turvallisempi tunne siinä, kun on sitä korkeutta kuitenkin mitä hukata. Nimenomaan siis finaalin alussa ensin otetaan reilusti jarruja, että saadaan se liikakorkeus pois, sitten pienennetään. Niin. Ja sitten pidetään vaikka paikallaan jarrut. Ja vaikka lasku menisi vähän pitemmälläkin, niin keskitytään vaan siihen laskun tekemiseen. Sitten kun rupeat rutiinia olemaan vähän enemmän, niin sitten voi tietenkin pystyy enemmän sitä säätötoimintaa tekemään. Mut sä nyt et vissikään ottanut ohjaamin ollenkaan tuossa laskeutuessa? Tuossa laskussa minulla oli käsi niin siinä lähellä, mutta en puuttunut. Et se kuitenkin vaikka me tultiin vähän tälleen näin sivusta, mutta siellä joit sen itse. Okay. Paitsi sitten ihan tässä lopussa kun käännettiin radalta, niin me vähän ahduttiin jarruttamaan, että meillä oli lyhyempi työntömatka. Joo. Okei. Yes. Nyt on hyvin hiljainen liikenne, niin ottaa siivestä kiinni. Okei. Niin mä voin kyllä olla työntämässäkin, niin ei tarvitse sun niin paljon. Tarvii nyt valvoa.